Joo, se tämän puheenvuoro liittyy tähän kirjaan, joka ilmestyi vuosi sitten, tämä Tuhoketjus poikki, jota voin täällä, jos joku haluaa, niin ostaa, niin voin myydä 15 € hintaan. Mulla on tuosta samasta aiheesta yksi englanninkielinen artikkelikin, että jos joku haluaa siis sillä kielellä lukea, niin sellainenkin on olemassa. Niin, tämä kirja, vaikka siinä nimessä nyt ei esitä anarkismia, niin mutta käytännössä se käsittelee niin anarkistista teoriaa, oikeastaan vallankumousteoriaa. Siinä käytetään tätä termiä niin olomuodon muutos osittain sen takia, että vallankumous, ihan hyvä sana, niin sehän on nykyään niin tarkoittaa enemmän jotain teknologista muutosta tai muuta, tai siis että se vääntyy ja hämärtyy, tämmöinen vanha termi, ja siihen liitetään kaikenlaista painolasti, niin sitten joskus on hyvä käyttää jotain muuta sanaa. No, tämä on mun mielestä jotain uutta teoriaa, joka tietenkin joskus voi tuntua aivan mahdottomalta, että voisi olla jotain uutta tällä alalla, koska sitä anarkismia on kehitetty ja kirjoitettu parista vuotta. Mutta toisaalta siis juuri sen takia, että minäkin olen anarkisti, niin sen takia en ole autoritäärinen ja voin aivan hyvin väittää, että asia onkin näin, eikä niin kuin joku aikaisemmin kirjoittaja sanoi. Eli siis tavallaan anarkismi minään tämmöisellä dogmaattisen järjestelmän on niin kuin täysin mahdoton. Eli jos se on anarkismi, se muuttuu koko ajan ja on tällainen liikkuva aatesuunta. No niin, mutta eli tämä käsittelee niin just tällaisia suuria muutoksia ja sitä että miten voisi tosiaan anti-autoritäärinen yhteiskunta syntyä. No nyt tällaisia käänteitä, jos jotain sellaista tapahtuu, niin niitä kuitenkin joka tapauksessa on ollut. Että siis siinä mielessä se voi ajatella, että se on fakta, että se on jollakin aikavälillä mahdollista. Ja mä käsittelen kaksia tapauksia, että toisaalta siis sitä, mitä tapahtuu luonnonkatastrofeissa. Ja just siinä se perustulkinta tämmöisestä maanjärjestyksen jälkeisestä tilanteesta on siis se, että siis syntyy sellainen kaos ja paniikki ja siis niin kuin tavallaan yhteiskunta sortuu, että tulee kaikkien sota kaikkia vastaan. Ja sen takia täytyy valtion komentaa sinne aseellisia joukkoja niin pitämään komentoa, ettei ryöstetä ja raiskata. Mutta todellisuudessa siis tämä katastrofisosiologia kertoo muusta, että aivan välittömästi kun niin tämmöinen mullistus, luonnonmullistus niin tavallaan fyysisten rakenteiden lisäksi särkee niin nämä yhteiskunnalliset rakenteet, niin syntyy toinen yhteiskunta, joka on hyvin paljon anarkistihenkinen sen takia, että siinä ei ole hierarkia ja kaikki toimii niin kuin tasa-arvoisesti ja yhdessä tehdään, mikä on välttämätöntä ja siis myös tehdään niin kuin konkreettisia asioita. Eli siis tutkimusten mukaan suurin osa uhreista, joita voidaan pelastaa, niin ne pelastetaan siis tässä epävirallisen organisaation puitteissa, mutta siinä vaiheessa, kun tulee viralliset pelastajat, siinä vaiheessa tulee lehdistö ja sen takia se virallinen totuus on se että nämä viralliset pelastajat vain pelastaa. No, mutta sitten toinen tavallaan, tämä on niin kuin tavallaan uudempi ja sellainen harvoin tunteva alue sitä katastrofisosiologia, mutta sellainen tunnetumpi juttuhan on tietenkin sitten nämä yhteiskunnalliset vallankumoukset, mutta niissä niin kuin se perustulkinta on kanssa se, että ne on niin kuin
tulkitaan enemmän vallankaappaukseksi ja sellaiseksi uuden hierarkkisen järjestelmän pystyttämiseksi, mutta kuitenkin todellisuudessa useimmissa vallankumouksissa on ollut tällainen vaihe, jossa on siis tällaisia hierarkkisia rakenteita luotu, joita on usein kutsuttu neuvostoiksi tai tämmöiseksi kokoontumisiksi, jossa niin kuin niissä on ratkaistu niin kuin ilman tällaisia selviä hierarkioita asioita ja tosiaan siis näitä yksityiskohtaisia kuvauksia siitä, miten tällä tilanne on syntynyt, niin niitä on niin kuin Ranskan suuresta vallankumouksesta lähtien, eli vuonna 1729 alkaneesta vallankumouksesta, jolloin syntyi nämä sektioliikkeet ja sitten ihan niin kuin näihin päiviin asti siitä, miten Rodovassa tällä hetkellä järjestetään yhteiskuntaa toisella tavalla. Tietenkin kysymys ei ole niin kuin siitä, että se vastaisi täsmälleen kaikkien anarkistien ideaa tai ettei siinä olisi jotain hierarkiaa, mutta siis ehkä voi käyttää sellaista termiä kuin anarkistisen henkinen tai tilanne, joita tosiaan on syntynyt vallankumouksessa. Ja myös niin kuin Neuvostoliiton hajoamisprosessissa oli tällaisia tilanteita monissa kaupungeissa. Mutta nyt sitten tätä historiaa mä käsittelen tuossa kirjassa aika paljon. Ja Anttikin on tuossa käsitellyt sitä. Mutta miten sitten tämä on mahdollista, siis, että miten niin kuin, tavallaan tällaisia tilanteita voi syntyä, kun sitten useissa näissä tapauksissa niin anarkistiset liikkeet ovat joko heikkoja tai sitten niitä ei ole ollut lainkaan. Esimerkiksi Argentiinassa silloin 2001, kun syntyi tämä talouskriisin synnyttävä tilanne, jossa niin kuin korttelikomiteat ja työpaikkaneuvostot niin kuin alkoi organisoida ruohonjuuritasolta yhteiskuntaa, niin ei se syntynyt siitä, että olisi ollut siis voimakas anarkistinen liike, vaikka tietenkin se anarkistinen liike olisi auttanut sitä tilannetta varmaan. Että miten tämä on mahdollista, että tällaisia voi syntyä. Niin tämä, miten mä pyrin selittämään sitä, niin on se, että yhteiskunta ei ole koskaan niin kuin täysin integroitu kokonaisuus. Että on niin kuin tavallaan niin kuin varjoyhteiskunta, varjotalous ja varjopolitiikka, joiden puitteissa ihmiset toimii. Ne ei toimi siis sillä tavalla ikään kuin markkinatalouden tai kapitalismin ehdoin, eikä myöskään niin kuin hierarkisessa systeemissä. Eli koko ajan on niin kuin tällaisia prosesseja käynnissä, jotka on niin kuin tietysti mielessä ristiriidassa kapitalismin kanssa. No tässä markkinalaisessa teoriassa puhutaan usein reproduktiopiiristä, jota sitten tämä kapitalismi riistää. Ja tietenkin nämä talouden systeemit, joita on, niin nehän on niin kuin ristittyjä ja niitä käytetään hyväksi. Mutta silti niillä on toinen logiikka, että ihan jos katsoo vaikka tätä tietokonetta, joka on tässä, niin on valtava siis tämä avoimen lähdekoodin ohjelmointiin perustuva ikään kuin tietokonekulttuuri, joka ei, tai joka huomattavasti osalta ei toimi niin kuin valtiollisen tai markkinalogiikan pohjalta, mutta tietenkin sitä käyttää hyväksi. Siis tämä Android-käyttöjärjestelmä, joka tämä Google-jättiyhtiö on saanut useampien ihmisten taskuun, niin sehän pohjautuu siis tähän, mutta sitten pohjautuu Linux-kehittäjien työhön, mutta sitten siihen on laitettu sellaista
sellaista tavaraa, joka sitten tekee sen pelkästään niin kuin Googlen hallittavaksi. Mutta sitten toinen puoli, mitä mä käsittelen tässä kanssa, niin on siis se, että samalla tavalla kuin yhteiskunta, niin ihmisten persoonallisuus ei ole siis täysin integroitunut. Ihmiset ei ole niin kuin pelkästään yhtä asiaa, että tavallaan siis sellainen suuri julkisuus ja huomattava osa erilaisista kirjoittelusta niin koittaa esittää, että niin kuin tavallaan esimerkiksi kapitalismi on heijastusta ihmisten luonnosta tai ihmisten itsekkyydestä, että oikeastaan ihmiset on sitä, mitä kapitalismista tapahtuu tai mitä valtionhierarkiassa tapahtuu, mutta se ajatellaan, että se on niin kuin vähän vääristävä peli, että se ei kerro siitä, mitä kaikkea muuta tapahtuu ja miten ihmiset muuten toimii. Että ihmiset on paljon muutakin kuin itsekkäitä ja ylipäänsä se ajatus, että niin kuin on tällainen joko ihmiset toimii itsekkäästi tai epäitsekkäästi, niin se on ilmeisesti just tällaisen tietyn historiallisesti syntynyt siinä vaiheessa, kun alkoi olla ihmisiä, jotka oli äärimmäisen itsekkäitä ja toimi niin, että velkaruvia vääntävällä niin tuhosi miljoonien ihmisten elämää, niin se sitten alettiin puhua niin myös se vastakohtana epäitsekkyydestä, vaikka itsekkyys ja epäitsekkyys sinänsä on sitä, ne molemmat esiintyy ihmisten toiminnassa sekaisin. Ja siis tosiaan niin se, mitä ihmiset yksityisessä sfäärissä toimii tai mitkä niiden motiivit niin voi olla aivan niin kuin toista kuin mitä ne toimii silloin, kun ne on palkkatyössä. Ja näin niin kuin tavallaan se ihmisten sisällä on usein se toinen joka voi sitten tulla jossain tilanteessa esiin. Ja täällä joku kriisi, yhteiskunnan kriisi, niin kuin just talouskriisi tai joku muu luonnonkatastrofi, niin se voi ikään kuin nostaa esiin sen, mikä on ollut piilossa tai varjossa, ne prosessit, jotka on ihan tuttuja ihmisille, mutta jotka niin kuin tavallaan on osittain sen vallitsevan puheen takia jääneet varjoon niin, että ihmiset ei yleensä ajattele, että se on, mutta koska se on kuitenkin konkreettista käytäntöä, niin se tulee esiin ja ihmiset alkaa toimia yhtäkkiä toisella tavalla. Ja tämä toinen tapa useissa tapauksissa on ratkaista vähemmän autoritäärinen kuin se, miten normaali yhteiskunta on järjestäytynyt. Ja siis tämä ajatus siitä, että yhteiskunta niin tällaisena järjestelmä voi keikahtaa niin toiseen jossain tilanteessa, niin sitä vahvistaa siis se, että myös luonnon järjestelmissä tapahtuu tällaista, että jos suinkaan niin kuin esimerkiksi niin, että jos jotain järveä saastuttaa, jos sinne lasketaan jätevettä, että se samenee hitaasti, vaan todellisuudessa se ensin pysyy ihan kirkkaana ja näyttää, että ei mitään tapahdu, jos yhtäkkiä se samenee, koska siellä on sellaisia prosesseja, siinä eliöyhteisössä on prosesseja, jotka koittaa toimia sitä samenemista vastaan, mutta sitten se ikään kuin ei jaksa enää, vaan sitten se keikuttaa yhtäkkiä tämmöiseksi sameaksi. Ja tällaisia prosesseja nyt on siis myös tuolla isossa ekosysteemissä havaittu siis, ja myös niin kuin monet siis tämmöiset siis, maapallon geologisen historian aikakausimuutokset on ollut tällaisia todella nopeita keikahduksia, joka on
johtanut siihen, tai jotka on liittynyt siihen, että olosuhteet on muuttunut ja niin yhtäkkiä toiset piilossa olevat prosessit ja eliöryhmät on ikään kuin valanneet sen tilan ja ekosysteemit on muuttuneet ihan niin kuin 10 vuoden kuluessa toiseksi. Ja tietenkin siis tämä teoria niin kuin tässä luonnon tämän maapallon geofysikaalisen järjestelmän avulla tasolla on niin kuin relevantti, kun puhutaan niin kuin ilmastonmuutoksesta. Ja sen takia on täysin mahdollista, että ilmastokin muuttuu hyvin nopeasti toiseksi. Ja osittain minun ja muidenkin ehkä siis ajatukset yhteiskunnan nopeasta muutoksesta liittyy siihen, että voiko olla niin kuin sellaisia yhteiskunnallisia prosesseja, jotka toimisivat just tätä odottavissa olevaa niin kuin luonnon keikausta vastaan. Mutta jos siis tosiaan näin on, että on niin kuin tavallaan sellaisia yhteiskunnallisia voimia, jotka tietysti tilanteessa kääntää yhteiskunnan toiseksi, niin mitä se tarkoittaa niin kuin käytännön toiminnan kannalta, koska useinhan ajatellaan, että, siis se, että meidän toiminnan motivaatio on se, että me niin kuin tavallaan pikkuhiljaa rakennetaan sitä toista yhteiskuntaa, että se niin kuin tavallaan rakentuu siitä, että okei, liikkeet, esimerkiksi anarkistinen liike pikkuhiljaa kasvaa ja sitten syntyy toinen yhteiskunta. Mutta tämä, mitä mä esitän tässä, niin se muuttaa sen perspektiivin, että ei kysymys ole siitä, että sitä voisi sillä tavalla vähitellen muuttaa sille ikään kuin yksi palikka kerrallaan, vaan siis, että tämä, mitä me tehdään tai mitä nyt liikkeet tekee, niin se on niin kuin tavallaan sellaisen varjoyhteiskunnan tai vastayhteiskunnan rakentamista, joka niin kuin ei suinkaan ole sellainen lineaarinen prosessi, että se väistämättä niin kauan kuin ei jotain sellaista isoa kriisiä synny, niin ne menee välillä taaksepäin, välillä kaikki mitä on tehty romahtaa, mutta se pitää yllä sellaista toista kulttuuria, tästä niin kuin vapauden traditiota, joka sitten jossain tilanteessa se alkaa siis voimistua, että ikään kuin pidetään yllä sitä, vaalitaan niin kuin siemeniä ja tämmöisiä ituja, jotka jossain tilanteessa sitten kasvaa voimakkaasti ja sitten toisaalta just kehittää sellaisia valmiuksia, jotka niin kuin perusteella pystyy ikään kuin artikuloimaan tämän tämmöisen kriisitilanteessa syntyvän niin kuin muutoksen niin, että ei ole kysymys vaan niin kuin semmoista ikään kuin juhlasta tai jonka niin kuin, jonka puolueet ja muut ryhmät, niitä täytyy panna sen järjestykseen, että vähän aikaa ikään kuin on tällä antihierarkkinen systeemi, mutta se on sitten semmoinen luonnostaan niin kuin väliaikainen järjestelmä, joka sitten täytyy niin kuin panna kuriin. Tai sellainen tulkintahan usein näistä vallankumouksista on ollut. Mutta just se minkä takia, mikä voi olla niin kuin, ikään kuin anarkistien tärkein tehtävä on niin kuin pystyä artikuloimaan se muutos, joka sitten syntyy niin kuin semmoisen uutena yhteiskuntana, eikä semmoisena välitilana, joka täytyy panna järjestykseen. Eli siis tosiaan ja siis tietenkin siis tämä, jos tämä pitää paikkansa, mitä mä esitän, niin se niin antaa uutta toivoa, että se antaa sellaisen perspektiivin, että tosiaan siinä radikaalissa yhteiskunnallisessa toiminnassa on mieltä, koska siis jos ei tällaista perspektiiviä on, niin ihmiset helposti niin kuin
luovuttaa, että eihän tästä mitään tule, koska väistämättä niin kuin tällaiset liikkeet nousee ja laskee ja ne ei mitenkään voi olla tästä jatkuvaa pikkuhiljaa tapahtuvaa edistystä, vaan se on enemmänkin sellaisen vastavoiman luomista, joka sitten tietysti tilanteessa voi kasvaa. Ja tosiaan siis tämä miten niin kuin sitten just näitä luonnon suuria muutoksia ja nopeita muutoksia, joita tapahtuu, niitä selitetään tämmöisen kompleksisuusteorian avulla nykyään, tai varsinkin luonnonjärjestelmiä kutsutaan, niiden muutoksia kutsutaan niin toimintamuodon vaihdoksiksi tai regime shifteiksi. Eli on siis tällä laaja niin kuin tavallaan tämmöisen niin kuin systeemiteorian pohjalta syntynyt niin kuin osittain matemaattinen teoria, jossa voidaan niin kuin nähdä, että sellainen hyvinkin monimutkainen järjestelmä, sillä on niin kuin sellaisia tietysti myös yksinkertaisia piirteitä, jotka liittyvät siis siihen, että se voi yhtäkkiä siirtyä tilasta toiseen. Ja tämä niin kuin tavallaan, tai siis tämä on suhteellisen uutta niin kuin tällaista yleistä teorian muodostusta, joka jossain määrin niin kuin on samankaltaista kuin se, mitä tällä dialektiikka tai dialektinen ajattelu, jota Thomas Mary Bookchin ja aikaisemmin Marx harrasti, niin se on osittain sitä, mutta se on nyt tavallaan teoria, joka on syntynyt semmoisen systeemiteorian pohjalta ja jossa niin kuin tiettyjä tämmöisiä ideoita, jotka on jo vanhoja, niin voidaan esittää niin kuin täsmällisemmin ja myös niin kuin sitten muodostaa tämmöisiä jopa ennusteita siitä, että missä tilanteessa jotain käännettä tapahtuu. Että on, niin tässä on niin kuin tavallaan tämä ajatus niin kuin tämmöistä yhteiskunnan nopeista muutoksista, se tietysti mielessä saa tukea niin kuin tämmöistä luontoon analogioista, mutta tietenkin yhteiskunta on luonteeltaan monella tavalla erilainen kuin mikään luonnonjärjestelmä, mutta sanotaan, että kautta aikojen yhteiskunnallista ajattelua on helpottanut se, että välillä tarkastellaan sitä asiaa, miten se menee niin kuin luonnossa, että se ei ole yksi yhteen, mutta siinä on jotain samaa, joka niin kuin helpottaa ajattelua. Siis sanotaan, tai tietysti voi väittää, että yhteiskunnan ajattelu on jollain tasolla kauhean helppoa, jollain tasolla vaikeaa. Että toisaalta, että kun me ollaan yhteiskunnassa itse, niin jotkut asiat on ilmiselviä. Me niin kuin tavallaan osallistutaan siihen, mutta toisaalta sitten just kun me ollaan sen sisällä, niin sen niin kuin kokonaisuuden havaitseminen voi olla vaikeaa. Ja sen takia joku sellainen astetta yksinkertaisempi tapaus, niin kuin just mitä luonnossa tapahtuu, se voi helpottaa sen yhteiskunnan kokonaisuuden näkemistä. No niin, mutta tässä on ehkä riittävästi tämmöiseksi alustukseksi, mutta tästä voidaan keskustella ja voitte kysellä. Ja mä voin näitä valottaa näitä yksityiskohtia tarkemmin, mutta ehkä tämä riittää näin alkupuheenvuoroksi.